Maija hei, annas on, Merkel ei lähte pakoon. Maija miks lähdit pois, mulla siks huolipa ois. Maija hoi, väijästää, avoimoi, jos et jää. Maija hei, erotkaa, haidu ei, sua rahaa. Faija, kuka? Ai haiduk, sä numeroon mun soiti, etkä Maijan, tajuut sä? Haloo, haloo, mitä teet? Pajatsoni tyhjennät, pikku Maija, et saa haiduk enää Faijaa. Pompi pois nyt kumimies. Kumimies, pompi pois nyt, kumimies. Pikku Maija, et sä saa. Pompi pois nyt, kumimies. Kumimies, pompi pois nyt, kumimies.